Hyvää itsenäisyyspäivää, rakkaat ystävät. Tulin seuraamaan auringonlaskua tänne sieluni maisemaan Santahamminan eteläkärkeen. Merta ihmettelemään. Merikotka lensi äsken hienosti yli. Ja tuolta Kuninkaansaaren vanhoista metsistä kuuluu äsken jo huuhkajan ensi huhuilut. Muutamia koskeloita lentää merellä ja pari telkkää. Värimaailma on aika hieno. 100 vuotta nämä mallit ovat olleet suomalaisia. Sitä ennen 110 vuotta. Venäläisiä sotilasvalleja. Ja aikojen alusta rautakaudesta lähtien täällä on ollut ruotsinkielinen ja ruotsalainen asutus. Aikoinaan. On hienoa. On.